Jos mä olisin ajatellut järjellä, niin tää haaste olisi kaatunut jo ennen ensimmäistä askeltakaan. Me päätettiin juosta 5 maratonia 5 päivässä 5 eri kaupungissa. Ei yksin, vaan yhdessä mun erityislapsen kanssa. Saatiin nimi Guinnessin ennätyskirjoihin maailmanennätyksellä ja kerättiin hyvän tekeväisyyteen yli 8000 €, mutta silti suurin voitto ei ollut siellä. Se tapahtui jossain ihan muualla, siellä missä sanat ei aina riitä. Jokainen päivä oli logistinen kaos, henkinen vuoristorata. Ja silti se oli täynnä jotain, mitä mä en osaa selittää muuten kuin näin. Me oltiin elossa ja liikkeessä. Mä opin, että vahvuus ei ole pelkkää päättäväisyyttä. Se on luottamusta siihen, että liike kantaa silloinkin, kun sulla on se fiilis, että nyt pitäisi pysähtyä. Tää matka muutti meidät ja mä haluan kertoa sulle sen. Käy tsekkaamassa toi uusin Fighter Mindset podcast ja siellä mä kerron tästä tarkemmin. Linkki löytyy biosta.